Joo, Markus tässä taas morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä Ylläksellä. Tänään on vähän tämmöistä niinku testiajomeininkiä, eli tunturi EMAX EB F600. Pitää vielä vähän luntata. Meikäläisen uusi fillari. 1 tai 2 lenkkiä on käynyt. Nyt pikkuhiljaa alkaa olla säädöt kohillaan, mutta käydään läpi vähän millainen peli tää on. Lähdetään tonne perinteiselle testipätkälle. Eli kohti Kesänkin järveä tästä Äkäslompolosta. Noin. Tässä on ollut vähän tämmöistä lievästi sanottua huonoa tuuria tämä kelin kanssa. Joka toinen päivä kautta yö sataa lunta. Eilen sataa koko päivän lunta ja sitten illalla myöhään päättyy nämä reitit, mutta vaikuttaa vahvasti siltä, että sen jälkeen on satanut vielä lisää lunta. Mutta mennään katsomaan. Noin. Eli kyseessähän on tunturin uusin sähköpätti. On ollut tässä nyt niinku, mitä mä sanoisin, mä sain tän, nyt on mennään sunnuntaita, sunnuntaita tämän viikon maanantaina. Noin pyörävuokraamoihin ensimmäiset satsit taisi tulla edellisellä viikolla, eli suhteellisen tuore peli. Se mikä tässä on nyt sitten uutta noihin entisiin tuntureihin verrattuna, niin ennenhän ne kulki Shimanolla ja nyt kulkee Boschilla. Eli Boschin moottori tässä ja sitten on totta kai sitten myös Boschin akku ja sitten tuo mikä lie ohjaajan yksikkö tuo nyt nimentään Kiox 300 tuo näyttöajotietokone sitten siinä samassa. Kyllä huomaa, että pääsiäinen kun sakkia ihan tolkuttomasti. Noin, mennäänpä tuonne. Jaha. Joo. Eli selvästi näki, että lunta on tullut vielä sen jälkeen, kun reitti on vedetty eilissä iltana. Tai melkeinpä yöllä. Mutta tässä on ollut paljon kulkijoita, aika länään on mennyt. Täytyy katsoa, että pitääkö näitä paineita taas laskea, kun toissapäivänä kun olin ajelemassa, niin vähän luisteli turhan paljon, kunnes otin paineet kokonaan melkein pois. Ja nyt mennään yhteiskäyttöreittiä hetken matkaa. Boschin moottorit ja akuthan on mulle sillä lailla tuttuja, että Johannan fillarissa, jolla myöskin on ajellut, niin siinähän on Boschin moottori. Ja siinä ei ole ollut kyllä mitään valittamista siinä. Näin pitäisi tähän aikaan vuodesta nyt olla semmoset kovat ja tasaiset, mutta tänä vuonna on tätä lunta tullut kyllä koko talven silleen tasaiseen, että nyt, tai no varsinkin nyt kun sitten ei ole enää ollut niin kovia pakkasia, niin lunta on saatu vielä lisää ja ne ei ole ehtinyt sillä lailla niinku, ne ehti kovettua kunnolla, mutta sen jälkeen on tullut vähän väliä lisää uutta lunta päälle, että ne on niinku, on kyllä paksu kerros tässä, että toivotaan, että sitten jos se nyt ehtisi vielä kovettua niinku koko mitaltaan, niin tällä sitten ehtisi vielä normaalia pidempää ajella näillä reiteillä, mutta katsotaan kuin käy. Nyt täytyy kyllä ottaa näitä. Tässä fillarissa, niin tässähän on Maguran jarrut. Magura oli mulle vähän tuntemattomampi merkki ja piti vähän se ottaa selvää. Kyseessähän on siis aikaisemmin moottoripyörien jarruja tehnyt firma, joka nyt sitten on tänne tullut isommasti fillaripuolelle. Edessä on nelimäntäiset Magura MT5 ja 203 millimetrinen tuo jarrulevy. Ja takana on sitten Magura MT4, vähän mennyt siellä siis lievemmillä tehoilla, eli siellä on
kaksiväntäinen jarru ja sitten toi jarrulevy on 180 millimetriä. Vaihteita tässä on 11 kappaletta. SRAMin GX11 vaihtaja tuolla takana ja semmonen, minkä nyt selkeän eron huomaan tohon mun Helkamaan, missä on Shimanon. Nyt en muista, onko siinä nyt sitten, eikö XT siinä on. Niin, sellainen ero on, että tässä pitää vaihtaa alaspäin yksi kerrallaan, kun siinä pystyy vaihtamaan 3 vai 4 vaihdetta kerrallaan painamalla vähän pidemmälle. Eli sillä lailla vähän työlämpää tässä tämä vaihteiden vaihtaminen ja pitää vähän niin alkaa aikaisemmin jo varautumaan kuin mitä siinä, missä pystyy hyppäämään sitten paljon vaihteita kerralla. Se täytyy sanoa, että ainakaan vielä toistaiseksi, nyt mä oon täällä jonkun 40 kilometriä ajellut tällä fillarilla, niin hyvin on pelannut, eli oli aika hyvässä säädössä vaihteet jo saapuessa, ei tarvinnut tehdä niille yhtään mitään. Oikeastaan ainut mitä piti tehdä, niin oli kääntää tanko oikeaan asentoon ja laittaa polkimet paikoilleen. Polkimet vähän yllätti sillä lailla, että ne on muovia, tai ainakin näyttää muovilta. Sivulla lukee, että alumiini, mutta mun mielestä ne tuntuu muovilta. Mutta se mikä tässä on yllättänyt, niin jalka pitää äärimmäisen hyvin niillä. Eli noi näppylät, mitkä siinä on, niin ne on ainakin todella niin kuin tämmöiset terävät ja pitävät. Katsotaan mikä on sitten tilanne, kun on ajanut pidemmän aikaa, että lähteekö ne kulumaan vai onko ne niin kuin noin hyvät noin. No, sinänsä sille nyt ei ole mitään isoa väliä. Polkimet on halpoja ja niitä saa mieleisiä uusia. Ja jokainen kykenee itse asentamaan sellaiset, mitkä huvittaa. Että oikeastaan ainut, minkä mä tässä nyt heti sen ensimmäisen ajon jälkeen niin muutin, niin oli vaihdoin satulan. Se oli niin kuin vähän törkeen kova ja ei ollut niin kuin meikäläisen kankulle sopiva, mutta mä oon kyllä noiden satuloiden suhteen sitä mieltä, että se on ihan sama, että minkälaisella satulalla ne tulee, vaihdan joka kerta. Koskaan ei osu semmonen satula alle, että se olisi sitten mieleinen. Nythän mä laitoin ton, siirsin nyt ensi hätää niin tosta Helkamasta tämän mun Brooksin, joka on toki huomattavan mukava istua, mutta tässä niin on semmonen ajoasento vähän erilainen ja tää Brooks on aika liukas, niin mä syyttä suotta niin kuin valun tonne eteenpäin. Ja sitten tulee painoa tolle käsille, vaikka tässä nyt ei oikeasti tarvitsisi tulla. Ja tää on nyt tää satulan ongelma tällä hetkellä. Sinänsähän se satula, mikä tässä oli, niin oli semmonen vähän nihkeä. Ja siinä tämmöstä liukumista ei ollut, mutta mulla on liikaa massaa istuakseni kovalla satulalla näillä kankuilla. Ei ole osunut ne pehmusteet tonne takapuoleen. Renkaathan on noin samat 4,8 tuumaiset fätit, mitkä löytyy melkein kaikista fäteistä, ainakin siis Tunturi ja Helkama käyttää kaikissa pyörissä näitä mun käsittääkseni mukaan näitä samoja renkaita. Eli täsmälleen samat renkaat on kuin mikä mun entisessä fillarissa. No sitten mennään tähän masinaan, mikä ohjaa nyt sitten tätä moottoria. Eli tässä on, mulla on tuossa keskellä tommonen näyttö, tää ei ole nyt varsinaisesti tunturin vika, mutta toi teline sellainen, joka ilmeisesti vähän erimalliseen tankoon meinattu niin kuin alun perin, niin se meinaa vetää vinoon koko aika. Mutta katsotaan nyt, rupeeko se häiritsee vai eikö se ala häiritsee. Mutta kauheasti informaatiota siinä on. Tätä näyttöähän ei välttämättä tarvitse olla mukana ollenkaan, koska tää ohjainusyksikkö, millä täällä vasemmalta kädeltä niin näpytellään noita tehoja, niin se kertoo valoilla, että mikä avustus on päällä ja paljonko on akkua jäljellä. Eikä periaatteessa voisi mennä pelkästään sillä.
Mut sitten taas tuossa näytössä, niin siinä on sitten kaikenlaista. Niin. Kiitos. Kiosk 300 näytössä. Tähän siis sais myöskin semmoisen Kiosk 500, sen siis pystyy Boschilta ostamaan, joka toimii tähän ilmeisesti kanssa yhtä lailla. Niin tässä on kaikenlaista infoa. Eli tää näyttää, että paljonko käyttää polkuvoimaa muun muassa, eli watteja. Edellinen mun mielestä mulla Shimano ei näyttänyt. Se taisi näyttää sitten niinku jälkikäteen, mutta ei tässä ajellessa. Samaan aikaan näkyy tässä myöskin kadenssi. Tällä napilla pystyy sitten säätämään näitä, mitä tältä näytöstä lukee. Ja sitten tuossa on tommonen valintanappi. Ja tuolta löytyy takaa sitten nappi, mistä sitten saa tuon fillarin pois päältä. Sen lisäksi, että täällä nyt on niitä kaiken maailman nappuloita tässä, niin tästä löytyy tästä appista vielä sitten sellainen, että mä voin laittaa niin, että jos mun kännykkä ei ole Bluetooth-etäisyydellä, niin tää fillari ei toimi. Tai sitten mä voin tehdä niin, että jos poistaa ton näytön tosta, niin silloin tää ei toimi. Eli tää lukitsee itse, eli tää ei moottori pelaa ollenkaan. Eli yhdenlainen tapa ehkäistä varastamista, ainakin sellaista varastamista, että joku lähtee sillä ajamaan. Melkoisen raskasta on ajaa meinaa ilman minkäännäköistä avustusta. Pitäisi itse asiassa testata sellainen vielä tuossa, että jos laittaisi sen lukkotilaan, että antaako se pyörittää polkimia. Todennäköisesti antaa, mutta sehän olisi ihan mielenkiintoista testata. Mut nyt testasin joskus toiste. Tuun kohta tuohon kesängin päähän, eli kesängin keitaan viereen ja kesängin laavulle. Tänään siitä jatkaa tonne Latvamajalle. Jos olisi vähän vähempi sakkia, niin ehtis kertomaan loputkin. Joo, eli täällä ensimmäinen näyttö on semmoinen, missä se näyttää kelloa ja sitten sitä pääsee nyt asetuksia säätelemään. Nyt en säädä asetuksia. Sitten on nopeusmittari. Ja nopeusmittari näyttää sitten samalla, että paljonko se käyttää akun virtaa siinä toi moottori tuossa ajaessa. Ja sitten samallahan tää näyttää koko ajan akku, jäljellä oleva akku. Nyt on 88% jäljellä. Ja se näyttää sitten tuossa, mistä noita säädetään tuossa vasemmalla puolella. Ei saakeli. Ohjaimessa, että se vaihtaa väriä aina. Menee niinku 10% mukaan. Niin siitä, vaikka ei olisi, no on tää nyt surkeeta. Just joo. Nyt täytyy sanoa, että niin pehmeää, että en lähde tätä ajamaan. Eikä surkeassa kunnossa toi Latvamajalle menevä reitti, että en mene sinne. Eli nyt vain takaisin kylälle. Ei ollut ihan, toivottavasti ne vetää tänään nämä reitit uudestaan ja tulisi pakkanen yöllä. Saa nyt nähdä kun käy. Ihan moskana on reitti tuota eteenpäin. Joo, minä just äsken. Noi. Kiskoko sinua umpihanki? Joo, mitäs me jäätiin? Niin, tässä siis
Tää yksi näyttö näyttää siis nopeutta ja sit se paljonko käytetään voimaa ja koko ajan näkyy sitten toi akun varaus. Sitten siitä pääsee näkymään, jossa se näyttää, että paljonko on ajettu tänään, mikä on ollut tänään pyöräilyaika ja sitten kuinka paljon fillarilla on kokonaisuudessaan ajettu. Ja 45 kilometriä ajettu ja tänään on ajanut 8,3 kilometriä. Rapiassa puolessa tunnissa, eli aika hitaasti mennyt. No, sitten tämä kertoo, että paljonko on rangea jäljellä. Nyt mulla on tää Tour Plussa ja 87% ja lupaa vain 43 kilometriä rangea. Ja tää oli ylläri. Eli silloin kun mä nappasin tän paketista, niin tämähän näytti reippaasti yli 100 kilometriä tolla Ekolla ja Tour Plussallakin täyteen ladattuna niin lähestulkoon 100 kilometriä. Ja sitten eilen ajoin toissapäivän ajoin tämmöisessä samanlaisessa pöperössä, jossa kuluu niin kuin akkua niin kuin huomattavan paljon lyhyemmälläkin matkalla, koska tää on tämmöistä, piti laittaa matalat paineet, jolloin tulee paljon enemmän vastusta ja silti joka toisella polkaisulla niin sutasee. Eli huomattavasti paljon raskaampi keli kuin normaalisti. Ja tää näyttää tämä kone niin osaavan niin kuin mitata sitä, että minkälaista tämä ajo on ollut. Eli jos mä olisin ajanut kuivaa asfalttia, niin sehän ilmoittaisi mulle nyt varmaan tässä 80 kilometriä, mutta koska mä ajanut tämmöisessä pöperössä, missä on ollut ylä- ja alamäkeä, nyt tämän käytännössä koko sen ajan, mikä mä tällä fillarilla on ajanut, niin se on todennut, että toi jätkähän kuluttaa selvästi paljon enempi tätä akkua kuin mitä noin niinku alun perin pyörä luuli. Jos mä vaihdelen tätä tehoa, tää avustusta, niin sitten se myöskin näyttää mulle tossa, että se vaihtaa ton jäljellä olevan rangein. Ja siinä välissä se vilauttaa millä eri teholla saisi minkälaisen rangein. Sitten näyttää tässä, että mulla on 86% akkua jäljellä ja nyt kun se juttelee mun kännykän kanssa, niin se tietää, että kännykässä on vielä 100% jäljellä, koska mähän nappasin kännykän lähtiessä suoraan latauksesta. Eli se käyttää tätä kännykän kepsiä ja piirtää koko aika sitten tätä reittiä, mitä nyt sitten ajetaan. No tästä mä jo sanoinkin, eli näyttää sen, että paljonko käytetään polkemiseen itsevoimaa. Eli nyt se siellä nyt menee 130-160 wattia ja sitten näyttää kadenssia samaan aikaan. No sitten täällä on tämmönen näyttö, missä se näyttää nyt nämä kaikki rangeit. Eli Ekolla niin olisi tässä kelissä nyt sitten 56 kilometriä enää jäljellä ja Turbolla sitten 28 ja noin muut menee sitten tonne välille. En ole lähtenyt kokeilemaan, kuin hyvin nämä pitää paikkansa, mutta voisin kuvitella, että noin vanhojen kokemusten mukaan että pitää. Vaikkakin tässähän on aika iso akku, 750 wattia. Mun Helkamässä on 630 ja mulla on semmonen muistikuva, että noissa tunturin niissä vanhemmissa malleissa ainakin ennen oli 500. Mä en tiedä, onko nykyisin vaihdettu isompaa niihin. Sitten sieltä löytyy vielä keskinopeus tälle ajolle ja maksiminopeus. Keskinopeus on ollut 15 kilometriä tunnissa ja maksimi 28. Seuraava, mitä tää näyttää, niin on sitten kuinka korkealla ollaan, eli 245 metrissä ja sitten on ollut, onko tämä nyt sitten joku, mikä liian jyrkkyys onkaan sitten, Accent 19 metriä. Sen verran ollaan tultu mäkeä ylöspäin ja korkeimmillaan oltu 300 metrissä tämän mukaan. Tää näyttää väärin, mutta saattaa toi
accent näyttää ehkä oikein. Eli en ole mennyt vielä paljon mitään ylämäkeä. Mutta sitten. No sit siellä olisi tämmönen navigation. Eli jos mä olisin tehnyt tommosen reitin valmiiksi kännykkään, niin se näyttäisi mulle tässä ohjetta, että minne mennä. Eli navigaatiokin löytyy. Ja sitten me mennään taas tonne alkuun. Sitten jos lähdetään miettimään, mikä tässä on niin oleellisesti paremmin kuin Shimanon vehkeissä, niin on tää latausportti. Tää on tämmöisellä kumiläpskällä ja se menee ihan näin kiinni vain. Shimanollahan se on semmonen pikkuinen, se on ihan toimiva, kunhan sitä ei vedä liian pitkään ulos. Jos sitä vetää liian pitkään ulos, niin sit sitä pitää ruveta säätää takaisinpäin. Eli mä tykkään enempi tästä. Mut sitten taas, jos nyt lähdetään hakemaan negaatioita, niin en avaa tätä läpyskää. Eikä tuolta saa ton akun pois. Siinä on tommonen muovinen läpyskä. Noin tuolta sanoit tuolta vuokraamosta, että niillä on jo niitä ropissut tonne tienposkeen. Mulla ei ole ropissu, mutta piti olla aika tarkka, miten se laittaa kiinni. Ja siinä sai niinku säätää. Eli ei ollut ihan helppo laittaa. Jostain syystä näissä näyttää olevan eroja. Eli Johannan fillarissa on samanlainen, mutta se on helppo laittaa. Et mä en tiedä, miksi tämä on. Täällä on nyt siis semmoinen, että siellä on sellaiset kumitiivisteet siellä välissä, jotka sitten ilmeisesti estää sinne kosteuden pääsyä sinne. Et aika silleen, kun se on siinä paikalla, niin napakka, mutta helppo laittaa väärin. Joo, sitten näin eteenpäin varustelua. Tämähän oli siis jäykkä peräinen, eli takalta ei löydy iskareita tai iskun vaimenninta. Mutta edessä on Manitou Mastodon 120 milliset iskarit. Mukavan helpposäätöiset on. Eli tietysti tarvitsee iskaripumpun, että saa säädettyä, laitettua sopivan määrän sinne painetta. Ensin laitoin vähän liikaa. On niin pienellä präntätty noin ja laitoin sinne niinku tuplat, mistä piti. Mutta sitten kun mä korjasin, niin sen jälkeen alkoi tuntumaan paremmalta. Ja sitten korjasin samalla sitten ton kuinka nopeasti se palauttaa. Eli tuolla pohjassahan on siis, toisella puolella on venttiili, minkä laitetaan toi pumppu kiinni, jolla saadaan sitten pumpulla joko lisättyä tai poistettua sieltä ilmaa. Ja sitten tuolla toisella puolella, täällä niinku pyörän oikealla puolella olevassa iskarin putkessa, niin siellä alhaalla on sitten semmonen sininen ruuvi tai semmonen pylpyrä, mistä sitten saa säädettyä sitä, että kuinka nopeasti se palauttaa ton takaisinpäin. Eli jos se on niinku väärässä asennossa, niin se voi täristää sitten ihan niinku sen takia. Mutta se nyt pitäisi vähän niinku säädellä sen mukaan, että paljonko ilmanpainetta, ja nyt nää niinku vaihtelee koko ajan, nyt se on mulla sille keskimääräisessä. Istuimen kannatinhan on hissitolppa, eli täällä on nappi täällä edessä vasemmalla puolella, mistä saa peukalolla sitten säädettyä kuinka korkealla se on. Eikä toimii samalla tavalla kuin noissa toimistotuoleissa, että paine ilmalla. Niin, no se jäi äsken sanomatta iskareista, että nehän saa sitten tietysti myöskin lukittua niin, että ne ei jousta ollenkaan. Että jos esimerkiksi ajelee tuolla kovalla tasaisella, niin se voi olla mukavampi polkea niin, että se ei jousta. Saa enempi sille voimaa sille polkaisulle, kun se ei se jousta se fillari alta pois. Mutta mä enimmäkseen ajelen näillä pöpperöillä ja kuoppasilla, joten mulla se on käytännössä koko aika joustot päällä. Niin, no semmonen, mikä tässä nyt vielä tietysti oleellista, niin runkogeometria. Eli tää runkohan on hyvin samanlainen kuin niissä tunturin muissa päteissä. Eli tämmönen pystyasento, paino enempi pyllyllä kuin käsillä. Tai sitten selle, ei olla kumarassa. Ja sen muutenkaan käsillä painon pitäisi olla, mutta niin kuin jos on semmoinen pidempi runko, niin
helpommin tulee enempi painoa käsille. Jos ei ole ihan järjettömän hyviä vatsalihaksia, mulla on vaan suuret, mutta ei voimakkaat. Mutta joka tapauksessa näin meikäläisen ajotyylille, niin tää on kivampi. No sitten se on tommonen lamppu, mikä ei vaikuta kauhean tehokkaalta, mutta mä ajan kyllä niin vähän pimeällä, että kuitenkin, että se nyt on ehkä ihan sama, minkälainen se on. Mullahan on siinä Helkamaan ostin erikseen semmosen kunnollisen etuvalon, joka kyllä valaisee todella mahtavasti, mutta katsotaan viittikö siirtää sitä tähän. Kun tässä kerran lamppu on, ja se muistaakseni siellä oli vielä silleen, että se oli vielä merkkikohtainenkin sillainen piuhat, että siihen sitten pitäisi hommata uudet piuhatkin sitten, että ne samat ei käy ja uitella tuolta putkien läpi, joten saattaa olla, että kun kerran valot on, niin pidän ne mitkä tässä on, koska ainakaan seuraavaan puoleen vuoteen en ole aikeissa ajaa pimeällä. Ei meillä sellaista oikein oo. Ehkä aamuyöstä vielä vähän, mutta nyt mennään aprillipäivää, että vielä muutama päivä ja vuorokaus on semmoista, voi revontulia näkyä, mutta sitten on niin kirkkaat taivaat, että tonne elokuun loppuun, että turhan kuvitella, että mitään sellaisia olisi nähtävissä. Noin, ja taas mennään yhteiskäyttöalueelle. Ja sitten taas takaisin tänne pyöräilijöiden ja kävelijöiden polulle. Nyt on tosissaan ihan älyttömästi hiihtäjää. Johtuu siitä, että on pääsiäinen. Pääsiäisenä tulee aina paljon sakkia ja se tuntuu olevan nimenomaan hiihtäjäporukkaa. Ja jos nyt harrastaa sekä hiihtoa että pyöräilyä, niin ihan taatusti nuo ladut on paremmassa kunnossa kuin nämä pyöräreitit nyt. Tälleen, että lunta on satanut. Noita latuja ajetaan kuitenkin aika paljon useammalla koneella ja isommilla koneilla kuin näitä pyöräreittejä. Siinäpä tämä katsaus tähän fillariin nyt on. Eli pääosin oikein hyvä fillari. Olen iloinen, että olen tämmöisen saanut ajoon. Ja jääkin ajoon. Eli on pysyvästi. Mutta semmosia ihan pieniä juttuja, mitkä voisi olla paremmin, on tietysti aina. Tässä fillarissa se onneksi se suurin juttu, mikä on pielessä, niin on tuo satula. Ja se on pielessä joka fillarissa. Eli oman pyllyn mukaan se pitää aina valita, ei siinä oikein muuta ole tehtävissä. Täällä on äärimmäisen hyvä tuuri, että osuu just semmonen mieleinen satula pakasta vedetty fillariin. Mulla ei käynyt äärimmäisen hyvä tuuri, mutta mä oletin, että näin tulee olemaan ja sitten mennään näin. Mä ajelen nyt toistaiseksi tällä Brooksin satulalla, mutta mä ajattelin vaihtaa tän johonkin semmoiseen pikkasen nihkeämpään, mutta kunnolla pehmustettuun satulaan, niin josko se sitten olisi sitten parempi. Tai ainakin uskoisin näin. Joo, ja jos kiinnostaa nähdä minkälaisia fiiliksiä ja kokemuksia tästä fillarista on jatkossa, niin niitähän näkyy sitten kun seuraavilla videoilla. Eli klikkaahan seuraan, niin sitten niitä tulee kommentteja. Lupaan olla rehellinen. Turha sitä valehtelemaan ryhtyä. Kaikista löytyy hyvää ja huonoa ja sitten se on vähän semmoinen, mikä on aina kellekin sopiva, niin sitten se on aina henkilökohtaista. Eli klikkaa tykkää, saa kommentoida ja saapi seurata. Ja seuraavaan videoon, katsotaan mitä se on. Toivottavasti sitä on jossakin paremmalla baanalla, ettei olisi tullut lunta, että olisi ehtinyt kunnolla kovettua nää, niin ehtis, jos vaikka kähtisi ensimmäisen kerran tälle kautta, niin tuonne Ylläsjärven puolellekin ajamaan. Morjesta!